Moikka ja tervetuloa katsomaan Hämeenlinnan Vanajan seurakunnan vauvanpäivän videota. Vauvanpäivää vietetään syyskuun viimeisenä perjantaina. Ja silloin julistetaan siis vauvoja, meidän tulevaisuutta. Tervetuloa mukaan kaikki vauvat ja vanhemmat ja muut tärkeät aikuiset sekä vauvaa odottavat. Mun nimi on Katri. Ja mulla on täällä Elli-vauva mukana. Ja mun nimi on Hannis ja mulla on tämmönen Laurinalle syyksä. Tuu mukaan lauluihin ja leikkeihin. Ja ensimmäisenä lauletaan Lapsi syntyy -laulu. Lapsi syntyy, Jumalan tuoksu hiuksissaan. Lapsi syntyy, Jumalan katse silmissään. Lapsi syntyy, Jumalan rakkaus käsissään. Lapsi syntyy, Jumalan lupaus sielussaan. Sinä olet minun, en koskaan hylkää sinua. Sinä olet minun, en koskaan hylkää sinua. Lapsi syntyy, Jumalan tuoksu hiuksissaan. Lapsi syntyy, Jumalan katse silmissään. Lapsi syntyy, Jumalan rakkaus käsissään. Lapsi syntyy, Jumalan lupaus sielussaan. Sinä olet minun, en koskaan hylkää sinua. Sinä olet minun, en koskaan hylkää sinua. Seuraavaksi lauletaan simpukkalaulu. Ja voit vaikka vauvaa siivellä. Tai sitten voit sylissä keinutella. Tai jos vauva on vielä siellä masussa, niin kyllä vauva tuntee liikkeen ja sen laulaa melodian. Jokainen suloinen veitikka on kuin pikkuinen simpukka. Silmiin kun katson, niin aavistan, on sisällä helmi Jumalan. Jokainen suloinen veitikka on kuin pikkuinen simpukka. Silmiin kun katson, niin aavistan, on sisällä helmi Jumalan. Lauletaan laulu Höyhenen kevyt ja voit ottaa siihen mukaan huivin tai vaikka höyhenen, jos löytyy. Ja sitten laulun aikana voidaan vauvaa sivellä huivilla tai höyhenellä. Höyhenen kevyt on enkelin siipi. Hän maailman lapsia hoitaa. Höyhenen kevyt on enkelin siipi, hän luojansa voimaa kantaa. Höyhenen kevyt on enkelin siipi, hän maailman lapsia hoitaa. Höyhenen kevyt on enkelin siipi, hän luojansa voi.
toisena lauluna lauletaan syliä laulu. Tuu mukaan. Syliä, syliä, syliä annan. Sylissä lapseni elämän kannan. Syliä, syliä, syliä vaan. Siitä sylistä itselle osani saan. Syliä, syliä, syliä annan. Sylissä lapseni elämän kannan. Syliä, syliä, syliä vaan. Siitä sylistä itselle osani saan. Kiitos kun katsoit videon. Ja hei, meillä Hämeenlinnan vanhemman seurakunnassa kokoontuu vauvakerho tiistaisin 1-3 Poltinahon seurakuntatalolla. Ja myös odottavien äitien ryhmä, myöskin Poltinahon seurakuntatalolla, torstaisin kello 13.30-15. Ja mukaan voi näihin molempiin ryhmiin tulla ihan milloin tahansa ja ilmoittautumisia ei tarvita. Voit ottaa myös seurantaa meidän Facebook-tilit. Se on Hämeenlinnan vanhaajan SRK:n varhaiskasvatus sekä myös Instagram-tili palikat_ristissä. Sinne tulee koko aika aina ilmoituksia, että mitä tapahtumia meillä on ja mitä kerhoja kokoontuu. Just näin, mutta ei muuta kuin erittäin hyvää vauvanpäivää teille kaikille. Moi moi! Moikka!